Ootsä kattoo paskut, hani, se PC:n leaderboardien ykkös. Se sillä on kuulemma huono PC. Se on pelannut ihan älytön sitä peliä, ja sillä on kuulemma huono PC, että saa 30 FPS aloittaa. Ah, mitä? Niin paljon. Mä sain vissi 5 FPS. Mitkä, kai sä laitat kaikki minimikroppat ja semmoista. Vai? Ei vittu, sinä on maksaa prokkaista sitä. Ai sä kolme. Ai etko. Aha, mä oon siinä haulikko. Mä katon ne. Meikä 500. Mä yritin siihen PC-hän ladata. Mä vastippi täällä, mutta mä vasta huomasin. Ei se onnistunut vittu millään mulla. Onko sulla squadi? Onko sulla squadi? 15 freimiä sekunnissa ja sit tota noin niin hai mennä slippi tohon eko vuori aina mä oon täällä keskellä. Boosteri tuli ei joo valitettavasti nyt mikä squadi? Eko. Siin keskelle vaan. Triple villi. Just. Kyllä täällä ajan. Älä huilu. Silti sain pitkiä tuon. Big sword didn't happen. Ei vaan ollut sulle rekordia. Arvoi. Ei. On. Okay. Hattelee kohan Axelolla vaan tänne. Selässä. Paljon sulla on paskoin FPS? Nytte? Niin. No siis tää lukittuu tohon tohon kuvaushalta, että tuolla on 6. Mutta kun mä otan pois, niin typpi sinä jotain mitä? Vähän nyt saadaan paikkaa. Okei. Ollaan uutella. Niin, tää olis kyllä 6 PC. Mulla on vaan 34. Niin, tota itten videoista, mitä mä oon kuvaillu ja lataillu. Tämmösen. Niin niis mun mielestä oli ihan. Ihan. Ihan kiinnostava. Palata. Tarviiko siihen prapsiin? No ei siihen tarvii mitään erillistä korttia. Ei tässä. Eikö se? Skaapaa pelikuva. Toi jättää. Ei onnistunut sen pitu. Ambisko. Nössö. Let me help you. Täällä sitten toista pussia. Xbox Go. Mä sali maksaa huono nosto. No hyvä nosto, mitä jää henki. Me tänään sovittiin nyt. Ja silloin on hyvä nosto. Joo. Arva nostiko paketin mut monta kertaa. No, voi vittu, eikä ottanut. No hei, vaan se mulla oli viienkin strik alussa, nyt mulla on 6 strik. Ainakin. Vittu mikä jees. Ei, mitä vittua? Bail. Ei, nyt meni se. Mitä se bail on TDMs? Bail. Aivan, se bail. Mulle, what the fuck, aika paljon. Yritti puukkoa aloittaa, niin oli ihan vieressä jätkäni pistolilla päällä. Sikku saa sinne.
Älä selitä, osun. Näin osun. Viit. Vitus tän mikä on nyt teille. Aha, täällä ei oo jollakin pinkin valmiin. Se tietää mitä on tullut. Joo. F2 on ihan hyvä. Hoppa, nurkan taakse. Mä itse asiassa just pleikkarilla avaa sitä ja... ...hoppaa sitä. No. Mikä pyssy? F2 on... ...ei mitään kiinni tässä. Tää on vitu. Joo, mutta PC on hallittu tää rekyyliä. Se on ihan rekyyliä hallittaja, mutta jos se spreadi on valmiiksi tommonen vittu, että ne hallitte sinne nyt. Kiitos, että tässä on. Ei vittu. Kuka tää ei? Tuli ja pöydä tää pohjasta hienosti. Ei, nosta mut. Se on sniper. Oi, just on kyllä mosentaa. On täältä tää. Aa, tuli hakee. Aa. Mä ammuin just toista tyyppiä. Ei, jes, sinut tuli assaa pitänyt. Jos se vaikka nostaisi. No ei. Nostais, jos se ymmärtäis. Ei, sen meni vielä. Mutta sitten niinku kanavassa se TDM on pelaamassa PC:llä. Kyllä. Aika pois. Ei samassa puhelu. No on, äsken oli se PC:n puhelu. Tääkö plekkarilla? Onko ne pystyis joskus yhdistää näitä alustoja silleen, että voisi niinku jokais selvitään? PC pelaa toiseen puoleen ja Flaker voi pelata. Siinä olisi ihan vitusti järkeä. Ei, mekään mä sanoin, että mitä järkeä olisi. Tois kiva kattoo. No se niin olisi, se olisi tosi hyvä. No sä nyt kuittat muutakin. Sä et varmaan oikeesti tajua, mitä sä sanoit. Joo, joo. No mutta esimerkiksi vaikka niinku Flakeria, että... Ei luulis hirveästi loppujen. Ei, mitään. Se tietysti sillä joo, sillä ei mitään ihan mahdota, mutta niin PC ja konsoli. Leikkari pelaa, jotka haukkuu, että Xboxi pelaa, että on ihan vitu kaikki satana kulmarautoja ja taas toisten päin. Meillä Xboxilla on niin vitu kova tosiaan, että leikkari ihan persiästä ja taas toisten päin, ettei te osaa pelaa ja vittu. Onko muuten tietoa, kuinka paljon Xboxilla pelataan niin kuin ihan jotain turnauksia tai muuta? Kai ilo. Kodissahan niillä on. No kodissa on ihan vittu. Niillähän on ihan ne valmestaruskisat vähän järjestäkään. Tässä on Ranska kodissa. Tai mä katon sitä Dashcam sitä Suomi USA juttua, niin siellä joku kommentoi, että ei tuota boksilla oo niinku semmoista 12 ja 12. Pelaamista oikeastaan on. Pelaamista jotain pienempiä. Moneen tiimiin ei oo jättänyt 12 hyvää pelaa. Siellä, olisiko halunnut panssiin sama video, missä joku kommentoi, ettei edes tiennyt, että Leikkarilla on tämmönen skene. Nyt pelataan ylempäätä jotain turnauksia. Joku video, se on just paljon näistä. Tämmösiksi, joo. Pansko häksyt pois. Mitä? Häksyt pois. Mitä siitä on moni, joka on päässyt kokeilemaan sitä pleikkarin elosta, niin sanonut, että ohjain on
parempi kuin tämän hetkinen tai uusi Xbox-ohjelma. Mikä olisi parempi? Se, että jäi sinne uusina ohjaimia. Niin, se olisi parempi. Niin, ihan noita Xbox-äijiäkin on sanonut, että toivottavasti vielä ehtii muuttaa sitä ohjaimia sillä Xbox-ohjelma. Tiedä siitä. Kuka vittu on käynyt laittamassa tuo serverin näissä? Olisiko makeri? Tiesi, että on makeri. Ai, sieltä ei koko kyllä noussut. Ja menee maahan samaan tien. Mä oon kohta liiden kyllä sen kännykkä sinne tietokoneessa. Meni ihan itseksi on maahan. Joo, ei tarvitse. Mä otan vähän ilmaa, mun täytyy tota, säätää toi kirkkaus tuossa. Oh. Oh, jee, pinkin. Hyvä kyllä. Ei yllä. Tää tallentaa, niin tää ruutu pysähtyy jossain kohtaa. Oi vittu, niin paljon jengi. Slipin mä kolme jättää. Sain kaikki, hehe. Josta? Ei yks ongelma, ne nosti toisia. Se meni, se on dissannut sun jengi, kun vastas. Ei. Pääsellä veli! No voi vittu, ruusti. Ei siellä fuu. En mä nähnyt muuta kuin, että se tuli valojuoleen, niin mä ammuin. Ai tämä on sitä PTA. Ota PTA. Mutta se lohkaa vähän tonne niin paljon. Aika tehokas toi breikki molemmin puolella. Yks tää lippu ei vielä ole. Kopuloitu kuulla nyt. Se on dissattu. Mitä äsken on? Kopu on ilmassa. El... Niin se meni sinne. Sinne leijuu ilmaiseen. Arturo. Katsotaan tuosta. Maailma on varmaan iso. Pick up your medkit! Se on ihan täältä. Kukki on dissattu. I'm gonna kill all of them! Tuo B-kin ihan kettosta. Täällä onko paljon puita vähän? Ei, et mei. Täällä ottaa sen pikkään semmoset menekkeet. Täällä täs käydään joku... Sitten puita vähän matalaksi. Tai... Ui! Vittu joku vetäis mut siihen kuskin paikalle. Missä se oli siis? Niin puhuttiin jostain. Tässä kallio. Joonas Poni. Ei vittu nyt niin. Joonas Poni. Poni poika. Onks se sen B:n puolella jossain niin kivillä vai? Joo, missä. Mä voisin vaihtaa nyt. Kopunut. Tekee jotain ihan ihmeellistä. Ai, hyvä. Niin, pitää tulla. Juus. Millä pystyy se sieltä? Puolessa ihan useessa. Oho, vahinko tappumaan. Mä pistin vaan seiniä matalle. Jaa, Isno. Se oli siis säiliöllä. Ei, tuolta tuli hitmarkkia myös. Seeltä. Seeltä vielä yksi. Meditreiniä, vittu. Tappo joo. Anna nyt herättää. Ei. Se on se vittu, mä näin sen nyt joskus. Se mä epäin tappaa. Jee. Uii. Ja kaksi vielä siellä. Ei. Siinä on kolme jättäksi. Mikä se on siellä? En kerro. Ei jos palattu. Ei, et tankki varasta sitä. Noin tankki. Jekki on. Kopuus. Kato nostaa.
Aivan. Upo pois. Ei, niin oli vähän liikaa. Paljon haasteellisempaa, että pakerikaa vetää vähän PT. 29 kiinnosti. Just! Vitsi vaan saa. Ei, mä sanon maksaa, että sun tarvii leijua välttämättä. Eikö mä voi leijua, sitä tykkää kuitenkin. Mä sanon. Voi, ja me mennä ihan kunnolla. Mä sanon. PTF on. Jee, tyttö tulee jollekin peräisessä. En tiedä mitä tämä vaan homma. Tälleen televisiossa. Nyt se tulee meitä tässä. Ne sai vielä paremmin. Pakeri. Onko se pakeri vai? Ei. Eikö se on meidän? Vasta laittaa vastapuolelle. Sä muutaman kerran admin killasit meitä eilen postikseen. Saattaa olla joo. Viimeinen kassu missä mä olin, niin sieltä lähti porukka oikein uudelleen. Sitä se... Ei, vittu! Kilspiiri. Ei, kun meen. Siellä on pieni pieni vittu. Lisääkö joku sun paketin tähän? Mä lisään siihen. Aha. Se ei tykkää meistä, se ei tykkää puhelin. Homo. Kattomas tulee tää info tuon. Moi. Moi. Kill Steel, ei ammu. Jeppiä tantti vaan. Kumpaa ammut? Jeppiä. Kumpaa ammut? Tantti on kohta pehmeästi. Aan tantti. Aha, reaktiivi. Se jätti tulee seidotaan. Mitä mua ampuu? No, ne ei noussu edes vielä. Eikä nousekka. Jos ei, no. Tornille hyppäsi jengi. Yllättäen. No jätti lähti. Taitaa meidän jätti viiessä. Ei vielä. Kaksi jeppiä, tuplo jeppi. Ei tule. Tässä siellä on. Onko sitä vähän puita matalaksi? Ei tule ehkä hitmarkki. Tää pitää aina parturiin. Tankki on siellä tiellä ja... Tää ottaa vaikka saa sieltä vähän lippuja. Jos se tankki siellä. Aha, ei mennyt edes kisaa tulee. Mikäs tanki? Älkää tuhoa sitä tuota hattassa. Tää on maahan, se on tyhjä, sieltä on infit pois. Aha, ikkulaa tulee. Se pitu sieltä maa on. Ei älä varmaan. Ei palo. Ei ikku. Tulee se läpi. Ui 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 ui. Nyt on hyvin ääni. Nyt tosiaan frameit laskee. Montako propukämppiä on? Ja ketään? Tuo on jo ulkona paseista. Tuota voi ampua. No, tuolle pari. Oi, oi. Passista. No itse alkaa vitusti nää. Yllättäen. Milloin sitä ei olisi?
Meiltä puuttuu nyt semmonen kunnolla ei puuttukaan, siellä se on. Mä en sanonut, meillä puuttuu sen kunnolla laserille räiskaava tankki, on paketti ihan rullaa ja paketti ihan aivan. Perinteinen tohon pellolle vittu ihan suoraan vittu. Tykin näyttää, kun tullaan takani, se lasetellaan kutia vittu. Ai meillä on niiden jetti. Ei yllättäjä. Ja tankki al. No. Nois. Ha, TV napsahti siihen. Sen tuli jeppi siihen al. Pappu. Mitä helvettiä. Toi jeti palasi ja liukkuu tähtellä. One. Fine. PTFO. Fish the shit, man. Ootas mä kato, kuka on kolme? Meillä on kolme jehtiä, niin mitkä? Jehti tulee oikeeta tossa. Nyt on kyllä vitu vaikea TV. Ei osa. Sori, pakeni. Turhaa ajele. Mitä tuolla on äkseksi? Varmaan menee tankki. Ei! Now you're fucked. Eikö AA tule, ei oo. Ei sillä kuulta. No vittu läpi tuli saa. Mitä ruusteri hoitasi? Joo, mä tein koukolle. Vieläkin sille jos... Ops. Tankki tulee pakirikko, kun tosta beisit suoraan ne kuulta. Saat korjaus pisti. Repair. Missä oli mitä? Ah. Suoraan beisistä. No en nähnyt. Aha, se otti puusta kimmukki, vittu. Missä oot? Se kontissa. Onks siellä muita? Ei. Kill steal, noin. Suoritettu. Ei se voi nostaa. Ui, vittu, on tuolla koko puusta. Tuolla stipu tuolla vasemmassa. Tempti. Se on sinun, sinun kaks assauttia koittamasta sen. Ei. Oot sä niinku sun oman luotot? Näkeekö ruusteri, mistä tuli ikku? Tuolta pelloltaan, asemalta kolme. Ammui sun luotot, että tota... Niinpä niin. Tuoli. Onkohan PV-llä ampuminen vähän liioteltua, mutta... No jettenkin. Ime Hussein poika. Kyppäs. Joo, taksi jätti. Kopu ilmassa. No mitä? Sinne kattis mun nimeisistä trikidoon jälkeen. Sori. Sitä on... Tankki. Se B-llä on jotain. Vittu toi! Ah! Tareistolla. Puu, kivi, om. Ups. Mitä ihmettää? Tänne 4 kutia, 5 kutia osuuksia. Mitä helvettä? Täältä mokkua huonossa on toi lukko aina tulee pip, sit tulee tauko. Nyt se meni tisaan. Sit kuuluu vielä. Aha, what vittu, se flaret on pannut aikaisemmin, ääni tulee kaksi. Petka aikaisemmin.
Killsteelikö sillä on menossa? Aha, täällä joku vetää meidän jetit passeja. Juust! Tuli hyvin pehmitetty. Onks meidän muista tankkia 5 kertaa, eikö sulla vieläkään lisäntössä? Ei! Joka kudista tuli hitmark. Se on oma jehti. Ei saa mitään tehtyä. Aha. Oh jee. Ei. Veitkö ne? Mitä he luo? Joo. Ei, meni sitä jätkistä läpi. Nyt pois. Killsteel jäkö tulee vai? Juu. Sieltä se tankki nyt tulosta, että se on kokous vaan. Katsokko nyt menee? Ei, mihin se osu mukaan? Mitä meitä? Anna se jeppi, anna jeppi, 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 jeppi. No maksa. Joka pehmeä se jeppi. Kittu hitti. Siellä pitäisi minua. No lentikö nyt viljelijä puoli? Kyllä tää on tärähtiä ainakin. Joo. No, mikä musta tärähtiä? Ei, siellä mut minun niinku kaksetta poni ja vielä mun paikka ei kuulla sinua. Ai sulla on vielä 11 jäljellä niinku. Älä tee sitä. Toi, ai mit huomannu. Mä ajattelin, et sä pakitat tahallille. Pompu. Noo. Ei. Esme. Otetaan toi koppi vielä alas. Haluan. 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 Sähän piistailet. Mitä? Sähän piistailet täällä. Ei. Ui. Pelasti mun hengen, mun moraattiin. Sehän oli semmonen kopu. Sillä ei ollu oikein visiilantti. Tää sitten sillä oli. Ei kyllä. Yhden tappista. Ei, kyllä se parhaa tulee tulla. Sehän lähti pois. Et sä olet saman paskan myös, kun äijät on aivan. Mitä vittu se sitten koskettaa jollain tavalla? On taas joku paskan myös. Niin on juuri mukaan. Onks nyt taas joku? Tontsa on sieltä taas. Tontsa on saa taas. Tontsa on taas. Jaskas, onks se tää Grand Old Jaskas server? Joo. Yhtä fiksu juttu kuin aina yleensä. Pepoidaan, ei vittu. Tää ruskoo. Joo. What? Hei, rontti pois. En. Ruskoo pois. Voi mennä, menkää vasta pois. Mä menin ja tänne jättiin. Meni. No. What the fuck? Jetti, jetti, jetti. Miten tapahtuu? Reitään vähän topuun. Ei! Nyt tulee hiljaa. Vai ihan vitu hyvin. Tulee. Oho, 3. Ne on aika low siinä. Ota jetsi, mennään jälkeen. Ei! Paine. Okei, joo. Niin taisi olla monta vielä siinä. Joo.
Miten se ei tuhoudu? Mun on kaks sarjaa jo ampunut sinne. Mitä ei tos kuitenkaan ampunut? Ei kato sitten jeti. Tää on mitä jettää. Joka mun jättää ihan... ihan niin. Jaa, se on lahoverissa jo tässä vaiheessa. Tässä kyllä vaikka että saa lentää ihan tuota. Me vaan vapaasti. Sieltä tulee kohta mun kitteleva jetti. Ei, jetti tulee, jetti tulee. Ei, kai tää. Ei vittu, just väistit, saatana. Ei. Vittula. Nyt tulee kyllä vain. Ei oo. Booster. Sen. Ei! Homo. Ois siitä. Paketin haluaa ihan selväksi. Ai mitä, jos me ammun teitä takas minun ensin lohka sitten koit TV:llä. Me ei tiedetty, että se. Ei. Tehän maksaa omaa skoria. Ja nyt vaan paketin ammut tota, ammutaan tonne tota respawnin lopun. Ei päästä ilman. Ja lukkoo se skori. Oli yks vaan vetää full auto aannalla. Skillet player. Mitä helvettiin? Filtaat? No. Ei vaan. On toi duunikaveri. Ei! Ei vittu nyt. Fail! Nyt RP keläs. Popu nousu. Ei nouse. Tuolla. Oikealle ylös. Löysi, mä saan ylös. Ai, vittu kai ne. Ei osu. Ai just, tapi tulla pareista. Miks no meidän omat jetit ei tee mitään? Koska ne on paskoi. Ui vitu ylähät se tulee. Kyllähän. Au! Noni. Oho! Killasisteja tulee koko ajan. Sinne suosittu kuolee. Miksei omat itit tee mitään? Ah, sentrik. Ja lennessä on se. No, me hoidetaan noin. Alas mitä pittua kone. Moro. Kato vaan, jos mulla on 5. Ai! Mitä sä pistät? Kuka se ehti? Super mega boy. Sentse. Amo, pois sieltä. Dogfight on noussa. Reilu dogfight. Amo vastapullossa. Tää on 60 voi. Ja Iikko, ei vittu voi olla noin nolla. Oi, sinne meni! Ruusteri jopan tekellä. Meni hiljet. No ei, mä alan rämmää vaan. Saaks TV:llä? Sain. Saaks nauhalle? On. Sitä ihan oma semmonen vitu osi. Kyllä. Montake, yksi. Eikä ollu mikään normi TV, vaan ihan siisti näkee. Jostain syystä mulla jos tästä otetaan riistellä. Nyt sun pitää ottaa semmonen väistö monttakeihin okay, siihen sit nopeasti. Jep. Mennään vähän lähemmin. Jee, mulla on tullut jetti täällä. Joo. Ja se kukka on. You can hide. You cannot escape. Team scanning. Kyllä on semmoista mutkittua. Ei voi olla kukaan muu. Ei, roosteri. Ei, beamscanni. Ei. Se on joku muu. Se on tossa meidän alapuolella. Fuck, ei. Sillä on... Sillä on äsken iglaa. Ei vittu, ei oo missä. Aa, no sama häärä vitsi se on. Tuolla ylä.
tuo. Sama juttu vittu rahikaisella. Ei mene ohi, vittu. Pankeikkoksen. Toinen jetti tuli. Ja meni lisää playissa. Jaa. Onhan niitä paljon siellä. Oho. Mä pääsin nostaa. Tai ehin ne pitää. Mitä? Pöly. Oi vittu. Ei. Fuck. Voit pantsolla, että voitko kick kolme. Aika kikka kolme. Siellä tulee vatin paikalla. What? Läskyä tuolla. Kivotko teamkillaa, mut mä oon luonut sen läpäin. What the? Ai ei suista hieman mennä. Mitä helvettiin nää tekee? Tää on katsoa äkkiä, että joo, mä tiin. Ei, se sammukki. Se kato meni, onneksi jaloilleen. Ei, miten mä vaihdin puolta? Mä vaihdin sut takaisin äsken. Niin, mutta joku vaihti mun puolta. Ruusti. Ei muuta ole takapäätkö, mä oon lentämät maksun tästä ole takapäätkö. Ei se toista puolia vaihdin. Ei! Fuck! Läkä lähe kauas. Mä lauta. Mun niinku tiketti tähän lukio. Mitä? Monta tiketti tää lukio? Tai siis... Tuhat. No. Vähän ennen mun pleikkari tuota. No joo, mä näin vissiin joskus jotain tota... Olemaan tieti. Onks kaskia, missä oli joku 15 tikettiä? Aina se koukku. Mä katsoin semmosen paddle-reportin 15 000 tiketin seinästä, missä oli kestänyt yli päivän se rumpi. Yksi jätkä siellä on ollut silleen. Niin siellä olisi yksi tankku, PC:n tankku vetänyt 1000 ja jotain 12. Ui vittu, tuli TP. Jaa. Paljon täällä on FPS siellä? Mulla on 30. Sillä oli kuitenkin vittu. Nosta. On, mua ammuttiin sinne, mä tulen. No hyvä. Kokkaa, jätti tulla, jätti tulla. Ei, jätä, ei. Ei, ei. Eikö ikki? Ei hittilaa. No nyt tää on... Mulla on 6, mutta mä lukin tän sen siihen. Mä kuvaan. Ja niin, että nyt ei saa ottaa dogfightia. Liian lähellä on. Taneetti. Joo, mulla lagaa vähän. Nyt kiitää tällä joudusta. Ei! Kuote. Sentri lagaa vähän. Se on parata. Mitä helvet? Aa jaa, tommoset pilu. Aha, ylös. Kyllä. Nyt se pakko olla spikka pikilaa. Kyllä en oo hyppää. Oh, mitä tähän? Heti, siis tällä viettä se. Cool. Se on siinä aalla. Ja yltä vaan teet. Ei yltä. Näin epäin. On nyt siellä on kämppä tullut. Mä otan ton kämppin. Ampuu solo teemme. Maksaus edes. Tutok paikkaa tänne. Mennään tota... Tänne tota... tota sun suunnasta on vasemmat tuoriin. Oi, että siinä tuli kaksi jätkää. Joo. Joo. Hei! Voitko yrittää koettaa niinku ensimmäistä perussuomista? Vittu verkele. Sillä on yks... Siinä on suva sen polta vedessä. Joo, kauan tässä ala. Se on vedessä. Oh, vedessä? Niin, se tippu tänne. Vitti. Jee, vitti! Se katos. Aapu täällä. Ei enää. Sillä on jee. Tehdäänkö oma puhelu? Ei mitään. Mä oon se. Mistä löytyy?
Voisi se olla ihan kiva. Ajatte kestä mä sen. Voisi tehdä tämmöstä PC-kaveria. Kaveria ihan omaa. Niin, te voisitte laittaa omaa jo. Mennäänkö vaan skummaan puhelin? Jopa tätä matkaa. Nyt just sain omaan. Ja sitten kuoli. Se on meidän jetty. Kokkuuhan se on. Vähän takaa, niin... Se on sitä hyöty. Kun just väiski, vittu. Toinen on dissattu. Mä lähdin, mulla lensi kypestä pihalla. Onks Pantsu online? Skypessä? Se on varmaan Kinnuseen uitten kanssa voipissa. Miten se voi olla, jos Kinnun on vihuilleen? Niillä joo, ei se nyt voi. On se online Skypessä. Aha, ei tapahtunut Jeepille mitään. Ammut sen respaa runttuna siellä. No tuo Jeepi ammu. Respaa. Respaa? Joo. Minä muu oot? Teitä ei saa ampua respaa ja te saatte ampua. Mä ammukko tuon Jeepin tonne paskaksi. Noniin. Mitä? Mun smurfi ampuu teidät sinne kopupadille, se on vaan... Tää on vittu logiikka taas. Oh. Se on fuck logiikka. Paittakaas puolta, niin annetaan kääntää matsiin. Niin vittu. Ei sellaista nössöily. Onko se Pantsu? Oliko se Pantsu? Joo, mä lisäsin tähän puhelu. No mä... Ai niin, mut... Ottis kukaan pois siitä tota... Petute Kings... Mikä se oli sen pannit? En oo koskenut. Ui pölyt! Vittu! Kuka siellä pyörähti sillä meidän... Aha! Wow, peilasin. Mä ilmeisesti kinnunen, mikä tää menee... Miten se ei ota osumaa? Hyppäs! Jetti. Ei! Nyt on kyllä roosteri varmaan, se kuka? En mä oon siinä. Pissat. Tää on järkeä, kun ei pääse ylemmä ees. Onks lippi täällä? Hei, oon. Toinen. Vasemmalle. Vaataanko servua vai? Vasemmalle sen. Merkki tänne. Ai, vasen. Mä tiedän. Ei saa kääntyä. Joo, hyvät pisteet tuli. Elä, antaa niitten dogfai tätä. Onks siinä joku meistä? Ei, siellä on. Taas on Kinnun. Kinnun. 336 KPM. Joo, ei. Vittu, kun sä...